tervetuloa kanssani tutustumaan liiketalouden tutkinto-ohjelmaan. Täällä tapaamme bisnesmaailmalla varustetut liikemiehet ja naiset, nuo laajan kykypaletin omaavat tulevaisuuden talousveturit. Kuvalkaapas te tradenomeiksi kouluttautuvat. Millainen on Metropolian ainutkertainen matka kohti kaupallisen alan taituruutta? Tutkinto antaa valmiudet todella monipuolisiin liike-elämän tehtäviin, kuten markkinointiin, laskentatoimien ja rahoitukseen sekä esimiestyöhön ja työyhteisön kehittämiseen. Opintojen kautta saa runsaasti kontakteja työelämään. Kansainvälisyys on opinnoissa arkipäivää, and you can also study your degree in English. Erinomaisen hyviä ja oikeita vastauksia. Saatte kiitettävän. Jatkakaa opintoja.